Ovet-valmennus on ryhmätoimintaa, jossa sitten tällaisten alustusten tehtäviä harjoitusten myötä käsitellään näitä omaishoitajuuden teemoja. Vertaistuki on keskeisessä roolissa tätä ovet-valmennusta. Tämän ovet-valmennuksen punaisena lankana on omaishoitajan vahvuuksien tukeminen ja voimavarojen lisääminen yhdessä toisten omaishoitajien kanssa. Ja ajatuksena on ollut tukea omaishoitajia ja tukea siinä niin kuin omaishoitajan polulla eteenpäin. Tosiaan tätä on alusta lähtien ovet-valmennusta järjestetty eri puolilla Suomea. Sain niin kuin tukea ja turvaa tähän mun työhöni ja vertaistukea, mikä oli erittäin tärkeää, kun kuuli, että mä en ole ainut tässä. Omaishoitajuus ei ole ammatti, eli tässä on ollut ajatuksena, että autetaan omaishoitaja toimimaan niin kuin tavallisin ihmisen taidoin, ei opeteta uutta ammattia. Ja näihin kysymyksiin niin kuin sitten ovet-valmennuksella pyritään antaa vastauksia. Tämä tavallinen ovet-valmennus, niin se oli siitä hyvä, että siellä oli monipuolista. Eri välillä oli kaupungin puolelta oli puhumassa ja sitten yhtenä päivänä oli fysioterapeutti siellä. Ja tiedät, saa näitä tietoja kaikkia kyllä, mitä ei välttämättä tiedä, kun siinä tarvitsee niin monenlaista tietää siinä alkuvaiheessa ainakin, kun rupin omaishoitajaksi. Niin. Ovet-valmennuksia järjestää meidän paikallisyhdistykset ympäri Suomen. Eli ovet-valmennuksessa käydään läpi sitä omaishoitajuutta osana elämää. Sitten siellä käydään läpi yhteiskunnan tukipalveluita, avustamisen ja hoivatyön perusteita ja sitten omia voimavaroja, kuinka sitten näitä voimavaroja voitaisiin lisätä. Mä ennen luulin, että tällainen, se on vaan tällaisia puheita, mutta kyllä nyt sen huomaa, kun äitillä muistisairassa tällainen, niin saa sitä vertaistukea siinä. Suosittelisin lämpimästi kaikille omaishoitajille.